Ottelun jälkeisessä lehdistötilaisuudessa pelinjohtajat aloitetaan vierasjoukkueen Jarkko Pokelan kanssa. Ei jotenkin auennut toi teidän sisäpeli tänään ollenkaan. Mitäs kertoisit pelistä? No kyllä siinä olet ihan oikeassa, että kaveri piti tuossa linjassa aika vaihtolyöntiklinikkaa, että kyllä me oltiin kovien kanssa tänään niin vaikeuksissa. Ja sitten alun perin oli vähän ajatuslyvää enemmän pieniä, mutta ne nyt jäi vähän jostain syystä pois. Ja sitten niin kaveri pelasi hyvin sitä niin vaihtolyöntipeliä, että ei se ole niin yksi voi sanoa, että lyötiin huonosti, että kyllä siellä oli paljon niin hyvää. Ja sitten kun se menee vaikeaksi, sitten siinä ei tule niitä jatkumoita ja sitten vähän tulee sinne niin se vähän niin menee rauhattomaksi ja sitten tulee toissijaisia paloja, että se on vähän niin kuin jatkumo, että se sitten meni niin kuin tällä kertaa näin. Mun mielestä ulkona oli aika hyvä se gameplani siihen alkuun, sitten se ruuskan tietenkin, siinä tuli useampi juoksu ja siitä jatkumosta pari pinnaa, niin sitten siinä alkoikin olla vähän kiire. Niin se, että kyllä meillä niin kuin iso muistiraita jää niin kuin tästä, että meidän pitää siihen sisäpeliin, että totta kai meidän pitää niin kuin semmoiset, että sitten kun mennään ihan näihin huippupeleihin, niin se, että kyllä meidän pitää olla niin kuin kaikkineensa siinä niin kuin suunnitelmassa ja ehkä vähän henkisessä tilassa ja kaikessa vähän parempia, niin sieltä kautta se lähtee, mutta tämä oli hyvä opetus tähän kohtaan. Teillä on ensi viikolla edessä 3 kappaletta kotipelejä, eli aikamoinen tahti on päällä. Millä miettein ensi viikkoa? No totta kai sitten hyvällä fiiliksellä, että kyllä tässä niin on tärkeää, että päästään nopeasti pelaamaan ja päästään niin taas niin nollaamaan ja päästään niin sorvi ääreen, eikä tarvi liikaa jäädä voivottelemaankaan tätä, että näitä tulee ja menee, niin valitettavasti se on välillä näin ajateltava, mutta tänään ei ollut enempää tarjolla, niin sitten vaan katseet nopeasti kohti tiistaita. Hyvä, kiitoksia. Sitten kotijoukkueen Jani Komulainen. Vähän toisinpäin käännettynä oli teidän hallintaa, tuntuu, että koko peli, vaikka ei aina auennut, mutta sitten jossain vaiheessa kuitenkin lähti. No ulkopeliähän tämän ratkaisi käytännössä tämä asia, että pelattiin kyllä tosi tiiviisti ja Putte jatkoi lavalla siitä, mihin oikeastaan Joensuussa jäi ja sillä tavalla vaikeutti vastustajan lyöntitarkkuutta, löivät paljon huonoja osumia ja sillä tavalla pelattiin järkevästi, viisasti, ei oikeastaan ollut riskiä missään kohti, että annetaan lyö läpi enempää kerralla, mutta siltikin pelattiin niin todella hyvä ulkopeli ja Leivi Lehto pelasi sitten vielä tuossa välimiehenä niin erinomaisesti, niin se oli niin loistava juttu ja tietysti se aina sydäntä lämmittää, kun siihen on satsattu, niin sitten se alkaa näkyä täällä kesän peleissäkin. Se hyvä juttu. No, mitä sä olit mieltä siitä, että Pihkalassa pelattiin kotipeli? Vähän erilainen fiilis ja tietysti tiukka vastus ja Tahkolla vähän niin kuin kotietu täällä. No, mulle tämä tuntui ihan vieraspeliltä, että valmistautumista ja kaikki muut oli siihen, että vieraspeliin tullaan tänne, että hyvä kokemus. Nyt päästään sitten siihen oikeaan vieraspeliin, niin yksi kokemus viisampana. Teillä on nyt sitten taas aika pitkä tauko ennen kuin pelaatte seuraavan kerran, sitten vieraskiertue jatkuu pohjoisen tuplalla, millä miettein. Nyt ensi viikkoon ja sitten tuplaa sen jälkeen. No joo, meillä on nyt ensimmäinen semmoinen joukkueen asettama steppi tässä kohti, missä analysoidaan oikeasti meidän pelaamista ja puretaan sitä, toki joka pelin jälkeen puretaan, mutta nyt vähän isommin ja meillä on vähän reilu viikko aikaa treenata niitä asioita, hioa tuosta taas pykälän paremmaksi ulkopeliä sekä sisäpeliä ja sitten lähdetään niin seuraavaan rutistukseen tuossa, että meille tämä käy vallan mainiosti tässä kohti tämä jakso ja tässä on paljon vielä tehtävää, että vaikka tänään oli ulkopeli hyvä, niin siinä on parannettavaa ja sitten sisällä kaikki näki, että on parannettavaa, että pystytään sitten muutkin huippujoukkueet kuin Tahko kaatamaan. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä molemmille eteenpäin. Kiitos.